Uskoon tuleminen. Jumala puhui, minä kuulin, se tapahtui. Syksyllä 2019 olin 20-vuotias ja työskentelin verkokauppa-yrittäjänä myyden omia tuotteitani Amazonin verkkokaupassa. Ensimmäistä kertaa tuotteeni olivat tekemässä läpimurtoa ja saavuttamassa 10 000 euron kuukausin myyntejä, joista yli 2500 euroa olisi voittoa. En käyttänyt tässä kohtaa juuri lainkaan päihteitä, ja olin fyysisesti elämäni parhaassa kunnossa. Olin tiputtanut painoa kuuden kuukauden aikana noin sadasta kilosta 79 kiloon. Elokuussa 2019 lähdin Espanjaan lomamatkalle ystäväni Topin kanssa, ja muistan kuinka heräsin sinä aamuna ennen neljää jotta ehtisin treenaamaan kuntosalilla ennen lähtöä olin sisältä ylpeä mutta ulospäin arka en tykännyt puhua kuin lähimmille ystävilleni joista topi oli yksi pidin turhan päiväistä rupattelua ajan tuhlauksena enkä luottanut kuin harvoihin ihmisiin heille saatoin puhua syvemmistä ja herkistä asioistani joista tämä kirja kertoo Puhelinmyyjänä. Vain kuusi kuukautta ennen matkaa olin vielä työskennellyt puhelinmyyjänä lisäravinteita myyvässä yrityksessä. Olin siellä saanut nauttia erinomaisista tuloksista. Vuoden aikana olin noussut koko yrityksen yhdeksi parhaista myyjistä. Parhaina kuukausina tienasin noin 4500 euroa tekemällä noin seitsemän tunnin työpäiviä kotoa tai toimistolta käsin. Töiden ohella olin alkanut päivittäin käyttämään amfetamiinia, chanaksia ja nukahtamislääkkeitä, joita tilasin Dark Webistä. Välillä tilasin huumeita Suomesta ja välillä muualta, kuten Iso-Britanniasta. Käytin näitä aineita päivittäin ajatellen, että ne auttaisivat minua suoriutumaan työssä entistä paremmin. Vaikka käytin huumeita, ei huumeiden käytöstäni tiennyt kukaan, Eräässä vaiheessa minulla oli tapana herätä aamulla kello viiden aikaan ja mennä täysin tyhjälle kuntosalille treenaamaan. Treenin jälkeen otin kylmän suihkun ja menin kotiin syömään ennen töiden alkua. Kello yhdeksältä aloitin työt ja tein niitä kolmeen asti. Otin ensimmäisen annoksen amfetamiinia noin kymmenen minuuttia ennen töiden alkua ja toisen annoksen ruokatunnilla noin kello kaksitoista. Töiden päätyttyä kello 15 puhuin usein tytöille Tinderissä ja näin kavereitani. Nukkuminen oli iltaisin todella vaikeaa. Tämän takia aloin jossain vaiheessa käyttämään tsanaksia ja nukahtamislääkkeitä. Kävin koko ajan ylikierroksilla ja menin joka päivä lähemmäksi murtumispistettäni. Eräänä päivänä lapsuuden ystäväni Teemu, jolla oli myös päihdeongelmia, tuli vierailemaan asunnollani Ylöjärvellä. Teemu ei tiennyt mitään päihdeongelmistani ja sanoi minut nähdessään, Aleksi, sulla on asiat tosi hyvin. Sulla on siisti asunto, auto ja työpaikka. Teemu näki sen, mitä muutkin näkivät, mutta ei sitä, että olin sisältä rikki, uupunut ja vihasin itseäni, Pelkäsin kuolemaa, ihmisiä ja omaa itseäni, ja lisäksi olin alkanut kuulla ääniä, jotka vainosivat minua. Tämä oli viimeinen kerta, kun näin Teemun. Muutama kuukausi myöhemmin syntymäpäiviäni juhliessani sain kuulla, että Teemu oli kuollut yliannostukseen. Tämän jälkeen päätin itse lopettaa huumeiden käytön ja irtisanouduin työstäni. Elämässäni kaikki näytti ulospäin hyvältä. Kävin jatkuvasti kuntosalilla, minulla oli rahaa ostaa vaatteita, asuntosäästötilillä oli noin 14 000 euroa, oli työpaikka ja kavereitakin, mutta sisältä olin täysin romuna. Olin maksanut kovan hinnan siitä, mitä minulla oli, eikä se hinta ollut sen arvoinen. Kaikki oli pelkkää romua. Neljän kuukauden päivittäisen amfetamiinin käytön jälkeen aloin saada töissä paniikkikohtauksia puheluiden aikana. Lopulta tilanne paheni niin, että jokainen puhelu laukaisi paniikkikohtauksen ja tämän takia lopetin työsuhteeni. Päätin lopettaa huumeiden käytön teemun kuoleman jälkeen ja onnistuin siinä ilman ongelmia. Onnistumista helpotti se, että olin asettanut itselleni uuden tavoitteen ryhtyä toimimaan yrittäjänä, Amazon myyjänä. Tämä unelma ja tavoite auttoi minua jättämään huumeet taakseni, mutta huumeiden käytön seuraukset seurasivat minua edelleen, ja sain edelleen helposti paniikikohtauksia puheluiden aikana. Lisäksi olin todella arka ja epävarma. Kauppaan meneminen ja kavereiden tapaaminenkin saattoivat tehdä minut jännittyneeksi ja araksi. Tämän takia käytin paljon aikaa videoiden katsomiseen, joissa opetettiin katsomaan ihmisiä silmiin ja olemaan jännittämättä. Näistä videoista ei kuitenkaan ollut juuri apua. Juuri ennen kuin lopetin myyntityöt, isoäitini joutui mielisairaalaan. Hän oli aiemmin ollut terve, mutta oli yllättäen alkanut puhua sekavia. Sain kuulla tästä äidiltäni ja jostain syystä aloin rukoilla Jumalaa. Vaikka en tuntenut Jumalaa ja pilkkasin niitä, jotka uskoivat Jumalaan. Näin Jumalan samanlaisena kuin tarinan joulupukista, mutta niin siinä kävi, että iso äiti palasi nopeasti järkiinsä ja pääsi pois pitkästä niemestä. Ei Jumala kuitenkaan näin helposti minusta seuraajaa saanut, mutta tämä tapahtuma on sellainen, jonka muistan edelleen. Amazon-bisneksen aloitus. Jätin huumeet pois elämästäni nopeasti, kun myyntityöt loppuivat. Pian tämän jälkeen näin Instagram-mainoksen, jossa kerrottiin Amazon-verkkokauppa-bisneksestä. Heti mainoksen nähtyäni ajattelin, että tämä voisi olla hyvä juttu. Minulla oli edelleen asuntosäästötilillä yli 14 000 euroa ja työsuhteen päätyttyä tililleni tuli vielä reilut 5 000 euroa, koska en ollut ikinä työsuhteeni aikana pitänyt lomia, paitsi jotain sairaslomia. Olisin voinut käyttää nämä rahat ensimmäisen asunnon ostamiseen, mutta päätin käyttää ne Amazon-bisneksen aloittamiseen. Kaverini ja perheeni pitivät minua hulluna tämän verkkokauppapisneksen aloittamisen suhteen, mutta niin he olivat pitäneet minua hulluna myös silloin, kun päätin siirtyä oman alani töistä puhelinmyyjäksi. Olin koulutukseltani elektroniikka-asentaja, mutta koska palkka niissä töissä oli huono, päätin ryhtyä puhelinmyyjäksi, koska siellä pystyin vaikuttamaan itse omaan palkkaani. Osallistuin Amazon Mastery Online-kurssille huhtikuussa 2020. Tämä kurssi kesti kymmenisen viikkoa ja noin kuusi kuukautta kesti lanseerata toinen tuotteeni Amazonissa, jolla saavutin yli 10 000 euron kuukausimyynnit ja 2500 euron kuukausivoitot. Tässä kohtaa pystyin tekemään töitä läppärillä mistä tahansa päin maailmaa, milloin ikinä halusinkaan. Juuri kun tätä toista tuotetta oltiin julkaisemassa Amazonin USA-markkinoilla, lähdimme Topin kanssa Espanjaan viikoksi lomailemaan. Viimeisinä päivinä Espanjassa löysin Tinder-deittisovelluksesta Antien, kauniin tytön, joka puhui vain Espanjaa. Pyysin Antsin ulos ja tapasimme hänet ja hänen ystävänsä Torreviehan rantakadulla. Google-kääntäjän avulla kommunikoin Ansin kanssa ja vietimme aikaa yhdessä hänen ja hänen ystäviensä kanssa aina siihen asti, kun oli lähdettävä lentokentälle. Ansi jatkoi viestittelyä myös, kun olin palannut Suomeen, ja nopeasti tein päätöksen, että muuttaisin Espanjaan, koska Ansi asui siellä. Syyskuun alussa palasimme Topin kanssa lomamatkalta Suomeen, mutta jo lokakuun lopussa, olin matkalla yksin kohti Espanjaa, suuntana Torre Vieha. Torre Viehassa en tuntenut ketään enkä puhunut Espanjaa. Änsi asui Madridissa, joka oli noin 500 kilometrin päässä Torre Viehasta. Ja koska noihin aikoihin työskentelin yli 14 tuntia päivässä, kuutena päivänä viikossa, ei minulla ikin ollut aikaa lähteä Madridiin. Olin Espanjassa yksinäinen Minulla ei ollut kavereita eikä ketään, jolta olisin voinut pyytää apua. Noin kahden kuukauden jälkeen aloin jälleen käyttää huumeita, kuten LSDtä, modafiniilia, amfetamiinia, unilääkkeitä ja kannabista. Olin myös addiktoitunut pornoon niin, että saatoin myöhään illalla saada kovan halun katsoa mitä sairainta pornoa. Olin myös alkanut yhdistää pornon katselun ja erektiolääkkeiden käytön, jotka vahvistivat hetkellistä nautintoa. Out of Body Experience Eräänä päivänä, kun olin käyttänyt erilaisia aineita yksin kotona, sydämeni alkoi yllättäen lyödä kovalla tahdilla. Se oli vähän kuin paniikkikohtaus, mutta pahempi. Se kesti ja kesti, eikä tuntunut millään loppuvan otin verenpainen mittarin nähdäkseni sykkeeni ja mittari näytti yli kahta sataa, eikä pystynyt antamaan tarkkaa lukemaa. Aloin huutamaan apua, koska luulin kuolevani, mutta kukaan ei tullut auttamaan. Lähdin sitten ulos sukkasillani harhailemaan ja etsimään apua. Kävellessäni katua pitkin aloin kuulla äänen sisälläni sanovan, apua, apua, Suussa maistuu verta. Jatkoin kävelyä ja ajattelin, miten säälittävää olisi kuolla 21 vuotiaana ehtimättä saavuttaa mitään, kävellessäni ulkona aloin yllättäen nähdä itseni ylhäältä päin kolmannesta perspektiivistä. Minä vain näin ylhäältäpäin itseni hortoilemassa ulkona sen sijasta, että näkisin omista silmistäni sen, mitä edessäni oli. Hetken aikaa nähtyäni itseni ylhäältä päin aloin jälleen näkemään omien silmieni kautta. Kun näin itseni ylhäältä päin, tajusin kuinka pieni ja mitätön olen. Olen jälkeenpäin tätä aina välillä miettinyt ja tullut siihen tulokseen, että olin kuin eksynyt lammas ilman paimenta. Muistan, Kuinka pysähdyin ulkona vesisateessa istumaan tien reunakivetykselle ja mies tuli kysymään, tarvitsenko apua. Vaikka sydämeni hakkasi edelleen kovaa ja luulin kuolevani, vastasin vain, että en tarvitse, kaikki on hyvin. Palattuani kotiin olin entistä enemmän sekaisin ja pelkäsin entistä enemmän kuolevani. Huusin täydellä kurkulla asunnossani apua, mutta ketään ei tullut auttamaan. Lopulta soitin ambulanssin paikalle ja minut vietiin sairaalaan. Sairaalassa sydämeni tutkittiin, mutta siitä ei löytynyt mitään vikaa. Ja pääsin kotiin, kun olin selkeytynyt, mutta häpeä oli kova. Sillä naapurit olivat varmasti kuulleet ääneni ja nähneet ambulanssin sekä sen kanssa tulleen poliisiauton. Tämän tapauksen jälkeen aloin vahvemmin uskoa ja tiedostaa, että on olemassa enemmänkin kuin vain se, mitä silmilläni näen. Aloin ajatella, että tämä elämä on varmaan kuin videopeli, jossa olen mukana. Aloin uskoa, että on oltava joku luoja, mutta en vielä ymmärtänyt enempää. Minua myös vaivasi se ääni, jonka olin kuullut sanovan, Apua, apua, suussa maistuu verta. Ajattelin, että se oli kuin henki, joka oli joskus elänyt sellaisessa ruumissa, joka oli kuollut. Minua, joka olin tähän asti ollut kovin maallinen ja epähengellinen, nämä ajatukset vaivasivat ja monesti näitä pohdin. Aloin uskoa, että jokaisella ihmisellä on henki ja että tämä henki ei kuole. Vaikka liha kuolee. Pääsiäinen 2020. Paria kuukautta myöhemmin elämäni oli sotkuista. Olin lopettanut päihteiden käytön, mutta koronaviruksen aiheuttaman suuren kysynnän vuoksi myytävät tuotteet loppuivat kesken, ja valmistus- sekä toimitusajat olivat pitkät. Olin jälleen tilanteessa, jossa vietin paljon aikaa yksinäni. Olin masentunut ja ahdistunut. Olin suunnitellut meneväni ensimmäistä kertaa katsomaan äänsietä Madridiin, ja olin jo varannut ARPNP-asunnonkin, mutta juuri sillä viikolla, kun minun piti matkustaa Madridiin, alkoi Espanjassa lockdown-tila, jolloin matkustaminen ei ollut sallittua, eikä edes pihalla saanut juuri olla. Lopulta kävi niin, että en ikinä enää tavannut Ansiä Espanjaan muuttamisen jälkeen, vaikka hän olikin iso syy siihen, miksi muutin Espanjaan. Myöhemmin sain myös tietää, että Ansiä tarkoittaa enkeliä. Huhtikuussa 2020 koronavirusrajoitusten ollessa voimassa ja ollessani hyvin masentunut, muistan kaivanneeni vastauksia. Minua mietitytti edelleen, mikä on tämän elämän tarkoitus ja mitä varten minä edes olen olemassa. Aloin kysyä itseltäni, mitä järkeä on edes elää, jos lopussa kaikki vaan kuolee, ja kuka elää ikuisesti. Näitä sitten yksikseni kyselin, kun tämä ajatus laskeutui sydämeeni. Kaikki tiet johtavat Jeesukseen. Tämän jälkeen aloin googlailla, miten ihminen tulee uskoon, ja aloin miettiä, voisiko se todella olla niin, että kaikki tiet johtavat Jeesukseen. Tämän päivän pohdiskelin näitä asioita kovin ihmeissäni, kunnes menin nukkumaan. Minulla ei ollut tapana nähdä unia tai muistaa uniani, mutta muistan edelleen unen, jonka näin sinä yönä tässä unessa menin vanhaan puiseen rakennukseen ja istuin pöytään, ja se oli kuin kuningasten pöytä. Aamulla herättyäni lähdin kävelemään kuntosalille tapani mukaisesti, mutta yllätyksekseni kuntosali oli suljettu. Sitten lähdin kävelemään Lidliä kohti, mutta matkalla sinne googlasin, onko tänään joku juhlapyhä, ja yllätyksekseni sain vastauksen, että nyt oli pitkä perjantai ja eilen oli kiiras torstai. Tämän nähdessäni ajattelin, että olin varmaan kuollut, koska ei tämä voi olla mahdollista. Edellisenä päivänä sain ajatuksen, että kaikki tiet johtavat Jeesukseen, ja nyt en pääse kuntosalille tai kauppaan, koska on pitkä perjantai, se päivä jolloin Jeesus ristille naulittiin. Menin kotiini ja koska ei ollut ruokaa eikä kauppaan päässyt, paastosin ensimmäisiä kertoja elämässäni ja tutkin raamattua kuuntelemalla audioraamattua. Mitä enemmän kuulin, mitä raamatussa sanottiin, sitä enemmän janusin lisää. Olin tullut taustasta, jossa luin paljon self-development-kirjoja sekä esimerkiksi ajan randin, atlas rukket kirjan, mutta eivät ne vetäneet vertoja sille viisaudelle, mitä oli raamatussa. Aloin miettiä, miten on mahdollista, että tämä on kirjoitettu yli 2000 vuotta sitten, mutta siinä on enemmän viisautta kuin tämän päivän kirjoissa. Aloin ajatella, että ihmiset ovat menneet taaksepäin siitä, miten asiat olivat. Alussa oli hyvä, mutta lopussa paha. Alussa oli totuus, mutta lopussa valhe, alussa oli elämä, mutta lopussa kuolema. Pitkänä perjantaina katsoin netin välityksellä suomalaisen luterilaisen kirkon Jumalan palveluksen, ja tämän jälkeen en katsonutkaan enää mitään luterilaista. Pitkään minulla oli sellainen harhaluulo, että kaikki kirkot ovat kuin luterilaiset kirkot. Tämän takia en mennyt kirkkoon kuin vasta kaksi vuotta tämän jälkeen, mutta sen sijaan luin raamattua tästä päivästä lähtien joka päivä. Mitä enemmän raamattua luin, sitä enemmän huomasin, että se oli totuutta ja linjassa niiden ajatusten kanssa, mitä minulla oli. Siellä muun muassa sanottiin, Jeesuksen nimeä kunnioittaen on kaikkien polvistuttava, kaikkien niin taivaassa kuin maan päällä ja maan alla, ja jokaisen kielen on tunnustettava Isän Jumalan kunniaksi, Jeesus Kristus on Herra. Tämä kirjoitus oli mielestäni linjassa sen ajatuksen kanssa, että kaikki tiet johtavat Jeesukseen. Minua itseäni kiehtoi se, Kuinka paljon Jeesus vaati opetuslapsiltaan? Olen aina pitänyt haasteista, ja kun luin, mitä Jeesus vaati opetuslapsiltaan, se sai minut rakastumaan häneen entistä enemmän. Halusin olla sellainen kuin hän oli täydellinen. Haluan jakaa sen kohdan raamatusta, joka sulatti sydämeni. Tämän luettuani aloin ajatella, että vaikka minulla on ollut mentoreita ja opettajia, ei heistä kukaan ole tämän veroinen. Kukaan heistä ei edes kehtaisi pyytää mitään tällaista. Ei heillä olisi rohkeutta sanoa mitään tällaista, koska heidät leimattaisiin hulluiksi, mutta tämä mies sanoi, ja hän sattuu olemaan kiistattomasti kautta aikojen tunnetuin henkilö, vaikka monet eivät edes usko hänen olevan todellinen henkilö. Teille on opetettu silmä silmästä, hammas hampaasta, mutta minä sanon teille, älkää tehkö pahalle vasta rintaa. Jos joku lyö sinua oikealle poskelle, käännä hänelle vasenkin. Jos joku yrittää oikeutta käymällä viedä sinulta paidan, anna hänelle viittasikin jos joku vaatii sinut mukaansa virstan matkalle, kulje hänen kanssaan kaksi. Anna sille, joka sinulta pyytää, äläkä käännä selkääsi sille, joka haluaa lainata sinulta. Teille on opetettu, rakasta lähimmäistäsi ja vihaa vihamiestäsi, mutta minä sanon teille, rakastakaa viha miehiänne ja rukoilkaa vainojienne puolesta, jotta olisitte taivaallisen isänne lapsia. Hän antaa aurinkonsa nousta niin hyville kuin pahoille ja lähettää sateen niin hurskaille kuin jumalattomille. Jos te rakastatte niitä, jotka rakastavat teitä, minkä palkan te siitä ansaitsette? eivätkö publikaanitkin tee niin? Jos te tervehditte vain ystäviänne, mitä erinomaista siinä on? Eivätkö pakanatkin tee niin? Olkaa siis täydellisiä, niin kuin teidän taivaallinen isänne on täydellinen. Evankeliumi Matteuksen mukaan 5, 38-48. Kahden vuoden jälkeen sen aikainen tyttöystäväni Ruut sanoi minulle, että jos en menisi kirkkoon, hän jättäisi minut. Minä sitten menin Torreviassa englanninkieliseen seurakuntaan ja siellä tapasin suomalaisen Paulinan, joka oli lähetystyössä Torreviassa. Hän kertoi, kuinka suomi -seurakunnan tapaamiseen piti tulla todistaja, mutta tämä oli nyt estynyt tulemasta todistamaan. Paulina sitten kysyi, voisinko minä tulla todistamaan heidän kokoukseensa torstaina, ja koska Jumala oli kehottanut minua olemaan aina valmiina todistamaan, koin sen velvollisuutenani mennä todistamaan. Torstaina kerroin seurakunnan kokouksessa osan tästä todistuksestani, ja kuuntelijat olivat ihmeissään. Kokouksen jälkeen he voitelivat ja siunasivat minua yhdessä. Olin ihmeissäni siitä rakkaudesta, jota nämä minulle tuntemattomat ihmiset osoittivat minua kohtaan. Tämän jälkeen sain puhua useita kertoja torreviahan kotikirkossa, ja he myös kastoivat minut välimeressä maaliskuussa 2023. Uskoin Jumalaan jo pitkänä perjantaina 2020, mutta en silloin vielä tiennyt juuri mitään Jumalasta. Kolmen vuoden jälkeen tunsin Jumalan jo paremmin ja se teki minulle helpommaksi luottaa häneen. Kaikki tiet johtavat Jeesukseen, mutta mitä hän lopussa sanoo sinusta, se määrittää kohtalosi.